Hei, tervetuloa Solu- ja perusteiden parin, jossa nyt käydään läpi mitoosia vaihevaiheelta. Varmaan monille koulukirjoista tuttua. Mitoosissa on useita vaiheita, ja ne on aika helposti erotettavissa toisistaan niiden tapahtumien perusteella. Tuossa videossa näkyy, että nyt nämä DNA, nämä kromosomit on tiiviisti pakkautuneita, ja ne liikkuu siellä. Ne liikutetaan niin, että ne yritetään saada sinne keskelle samaan riviin, jolloin ne, ne ovat kaikki vierekkäin. Ja sen jälkeen, kun ne on saatu kaikki vierekkäin, niin silloin ne sisäkromatiilit irrotetaan ja siirretään eri puolille. Ja sen jälkeen näiden kromosomien ympärille rakennetaan tumakotelot ja nämä solut irtoaa kokonaan toisistaan ja saadaan tytärsolut. Ja tässä on erilaisia vaiheita. Me pakataan ensin DNAta ja me tarvitaan tumakotelo pitää hajottaa ja, ja selkeä irrotetaan niissä sisäkromatidit ja siirretään niitä ja niin edelleen. Ja nyt ruvetaan käymään läpi vaihe vaiheelta tätä. No, meillä on siis mitoottinen vaihe ja sitten sen lisäksi meillä on tämmöinen taukotila. Taukotila on interfaasi 1, G1. Ja sitten meillä on sen jälkeen on siellä se synteesivaihe, S-faasi, jossa tämä DNA kahdennetaan, saadaan siis siitä kromosomista kopio, ja sen jälkeen on tauko kakkonen, interfaasi kakkonen. Jos me katsotaan tämmöistä interfaasi kakkosessa olevaa solua, niin että meillä on joku fluoresoiva vasta-aine, joka on tarttunut DNAhan, Meillä on toinen fluoresoiva vasta-aine, joka on tarttunut mikroputkiin, ja kolmas fluoresoiva vasta-aine, joka on tarttunut kaikkeen johonkin muihin putkiin siellä. Niin kun se tuma, tumassa oleva DNA on värjäytynyt siniseksi, niin tämmöisessä tämä tuma on kauttaaltaan tasaisen värinen. Eli siellä nämä kromosomit on kahdentunut, mutta ne on tiivistymättömiä. Jolloin siellä on aika lailla yhtä paljon DNAta, ympäristä tumaa. Ja silloin kun tämä ei ole tiivistynyt, niin silloinhan näitä geenejä pystytään hyvin lukemaan. Eli me voidaan tehdä siitä RNA-kopio, ja sen RNA-kopion perusteella me voidaan sitten rakentaa proteiineja. Sitten täällä ulkopuolella, tuossa näkyy keltaisena noin äh, mikroputket, niin, niin, niitä on paljon siellä, missä on tämä sentrosomi. Eli meillä on tämmöinen sentrosomi siellä jossain siellä to, äh, salussa. Ja nyt kun me lähdetään jakamaan tätä, mennään siihen mitoosiin, niin ensimmäinen homma, mitä tapahtuu, on se, että tämä sentrosomi liikkuu, tai siitä lähtee puolet toiseen päähän soluun ja puolet toiseen päähän soluun. Ja niiden välille rakentuu mikroputkista semmoiset säikeet. Eli rakentuu tämmöinen mitoosisukkula. Ja samaan aikaan siellä tumassa me huomataan tuossa mikroskooppikuvassa hirveän hyvin se, että nyt se tuma ei olekaan enää tasaisen värinen, vaan siinä ollaan nyt siinä Flemmingin värjäytynyt osa ja ei-värjäytynyt osa. Jolloin ne kromosomit on pakkautunut, sisäkromatidit pakkautuu sinne niin, että me saadaan niitä tyypillisiä X-kirjaimen mallisia kromosomeja. Okei, okay. tämän nimi on profaasi. Tämän jälkeen me hajotetaan se tumakotelo. Sen idea on siinä, että kun näistä sentrosomista pitäisi lähteä näitä mikroputkia, niin mikroputket pitäisi saada kiinni näihin kromosomeihin. Ja ne kiinnittyy sinne mutta ihan kaikki mikroputket ei kiinnity, eli niitä tehdään vähän ylimäärin sinne. Ja tämän jälkeen me voidaan näiden mikroputkien avulla siirtää näitä kromosomeja niin, että ne saadaan kaikki samaan kohtaan. Ja tämä on hyvin olennainen sen takia, että tällä varmistetaan se, että sinne tulee säijen molemmista päistä. Meillä on siellä sentrosomit molemmissa päissä ja tämä muodostaa tämmöisen sukkularihmaston ja sieltä lähtee mikroputkisäikeet jokaiseen kromosomiin molemmilta puolilta. Ja tässä vaiheessa ollaan metafaasissa. Tämän jälkeen me voidaan leikata nyt ne sisarkromatiidit erilleen ja vetää ne eri puolille. Meillä on ne narut, mistä me voidaan vetää ne mukanaan. Ja silloin, kun ne on erillään, niin me voidaankin kutsua niitä jo tytärkromosomeiksi. Ja kun ne on vedetty eri puolille, niin sen jälkeen me rakennetaan sinne tumakotelo, me rakennetaan sinne, tai kurotaan erilleen nämä, nämä tytärsolut, eli tämmöinen jakautumisuuret tulee sinne ja niin edelleen. No, lähdetään katsomaan vielä tarkemmin. Meillä on siis interfaasi. Inter tarkoittaa välillä ja faasis tarkoittaa vaihetta. Meillä on siinä solukalvoa, tumakotelua. Siellä kromosomit ei ole millään tavalla vielä tiivistynyt, jolloin tämä tämmöinen solu pystyy tuottamaan ihan hyvin proteiineja ja niin edelleen. Kun tämä lähtee tähän profaasiin, niin silloin meillä nämä kromosomit tiivistyy. Tämä sentrosomi hajoaa Nämä osa sentriooleista menee toiseen puolelle, solua toisa, osa toiselle, ja sitten sinne välille muodostuu tämä mitosisyn sukkula. Ja tämän jälkeen hajotetaan se tumakotelo, ja nämä mikroputket kiinnittyy näihin kromosomeihin. Ne kiinnittyy sinne keskelle ja sen keskusosan nimi on kinetokori. Ihan tarkoittaa vain, että kinetos tarkoittaa liikkumista tai liikuteltavaa ja kori tarkoittaa paikkaa. Eli meillä on mahdollisuus silloin liikuttaa näitä kromosomeja siinä edestakaisin. Ja kaikki mikroputkit ei liity niihin kinetokoreihin, vaan osa kiinnittyy toisiinsa. Ja tämä on tämmöinen välivaihe tässä profaasin ja metafaasin välissä, jolloin tästä päästään sitten metafaasiin, jolloin ne on kaikki siinä nätisti vierekkäin. Meillä on semmoinen metafaasin kuviteltu levy, jollo, jossa ne kaikki kromosomit on siinä ö, samassa tasossa. Ja tämä metafaasista me voidaan nyt irrottaa ne sisäkromatiidit erilleen. Anafaasissa, ana tarkoittaa ylös tai esiin, niin silloin ne Sehargromatiidit vedetään eri puolille. Ja kun ne ei ole enää toisissaan kiinni, me kutsutaan niitä tytärkromosomeiksi. Ja tämän jälkeen me päästään tähän telofaasiin. Eli me rakennetaan niiden tytärkromosomien ympärille tumakotelo. Me rakennetaan niiden ympärille myös solu. Eli me vedetään ne solut erilleen. Ja Täällä on tämmöinen telofaasi, telo tarkoittaa loppua. Siinä on sitten sytokineesi ja kineesi tarkoittaa, että kytos tarkoittaa solu. Okei, eli mitä siellä tapahtuu? Yksinkertaisesti me voidaan ajatella sitä, että entäs jos meille tulee haava? Haavathan tarvitsee parantuakseen ensinnäkin sen, että me edistetään verenvuotoa, me edistetään sitä, että sinne ei tule taudinaiheuttajia, mutta me tarvitaan myös sinne uusia soluja interfaasissa meillä on solun sisällä siis tuma, ja tumassa on paljon DNAta. Silloin kun se ei ole pakkautunut, niin me voidaan toisaalta tehdä proteiineja, mutta me voidaan myös kopioida se DNA. Me voidaan sen interfaasin aikana tehdä siitä jokaisesta kromosomista kopio, ja sen jälkeen, kun tämä DNA pakkautuu tämmöisten histoneiden ympärille pieniksi solmuiksi, niin tätä voidaan pakkaamista vaan jatkaa ja tehdä se tiiviimmäksi, jolloin ne alkaa muistuttaa pikkuhiljaa enemmän perinteisiä kromosomeja. Siellä profaasissa meillä muodostuu tämmöinen mitosisukkula, eli nämä sentriolit lähtee eri puolille ja samalla tätä DNAta siellä tumassa pakataan oikein tiiviiksi. Ja tällöin nämä tulee myöskin niin kuin mikroskoopilla havaittaviksi, havaittaviksi nämä, nämä DNA-rakenteet. Sen jälkeen me hajotetaan se tumakotelo ja otetaan niillä mikroputkilla jokaisesta kromosomista kiinni. Tärkeää tässä on se, että niitä otetaan kiinni molemmista päistä, jolloin sä voit vetää kahdella narulla ja sä saat silloin se siirtymään siihen kohtaan, mihin sä haluat sen. Ja kun niitä siirretään, niin jossain vaiheessa ne saadaan siirtymään siihen keskelle, tämmöisen kuvitellun levyn kohdalle ja kun ne on siinä, niin sen jälkeen ne sisarkromatidit irrotetaan se liima, mikä pitää ne kiinni, ei olekaan enää toimiva. Ja sen me saadaan ne tytärkromosomit vedettyä erilleen ja niiden ympärille ruvetaan tämän jälkeen rakentaa sitä uusia tumakoteloita. Eli sinne rakennetaan tumakotelo, sitten huomataan, että näiden solujen tämä solukalvot kuroutuu kiinni, jolloin me saadaan nämä pallot erilleen ja me saadaan kaksi tytärsolua. Ja volaa tällä tavalla me voidaan tätä solutön pintakudosta helposti tehdä sinne uutta solukkoa, jos siellä joku tämmöinen tyhjä aukko on. Ja silloin me saadaan myös haavat paranemaan paremmin. Kiitoksia.